tää vanha sotaratsu ottaa käyttöön. Meillä on nyt tässä tää laite. Mä en edelleenkään tiedä, miten tää säädetään varmuuden vuoksi tuolta tasot täysille, jos vaan suinti onnistuu. Nyt toi vitun radioamatööri paska kiinni tuolta, saatana, mä en jaksa tuot suhinaa kuunnella, vittu. Joku häiriö, bandi tuli sinne. Saatana. Katsotaan, saadaanko ne. Ongelmahan on taas vittu oikeesti ihmiset se, kun mä en oikein tahon meinata kunnolla nähdä. Ei audioleveli vaan. Mitenköhän tää nyt menee? Tossa kohtaa tää onkin jo täysillä. Noin. Tasot täysillä. Nyt ruvetaan tsekkailemaan, että tääkin on rikki, tää spektri on vittu mennyt vähän se. Otetaan tosta. Missähän täällä oli se? Voi vittu, kun nyt taas muistas. Täällä on kyllä FM-aluekin. Noin on spektri päällä. Olisiko tossa? Toi nappula. P1CA. Taajuus olisi ainakin siellä. Katsotaan, löytyykö täältä. Tässähän on vittu, kuulkaas, kantoaalto. Ihan selvästi. Tulee mut helvetin lujaa. Siinä on radiosignaali näköjään. Eihän siinä mitään. Mun mielestä se tulee täältä. Otetaan stöpseli vittu irti. Noin, kyllä se tulee tuolta purkilta. Mitenhän mä saisin tän? Mitenköhän mä saisin vittu tän? Tehdään näin. Miksen mä pääsen tänne? Häh? Miksei täällä näytössä muuten nyt sitten näy mitään? Noin. Miksi täällä on tällainen? Onko toi nyt tarkoituksella toi vitonen sitten tollaiseksi laitettu? 12 on tää. Ei täällä mitään tapahdu. Vittu, siinä se ollaan nököttää ja mitään ei tapahdu. Tässä on nyt kuulkaas. Mitäs jos sitä odotetaan vähän aikaa? Alkaisiko se vilkkumaan jotenkin siinä? Kun tässä nyt mun mielestä määritellään vaan sitä, että ja jos mä painan nyt enterin noin. Ei tää. Vittu, en tiedä miten tää jumalauta. Ja tää ei mun mielestä ole mikään display-testi. Liikkuuko se niin kuin jonnekin? Katsotaan se ihan niin kuin vittu pieneksi. Nyt meidän pitäisi nimittäin nähdä se, jos tää vaihtaa taajuutta. Ei täällä tapahdu mitään. Mä en vittu, kuulkaas nyt ihmiset tiedä, että miten vittu. Se on Unitis 12. Ei. Noin. Painetaan vaikka yhtä aikaa plussaa ja miinusta. Millähän helvetillä tää on tarkoitettu vittu? Enteri, kun on pohjas, niin mitään ei tapahdu. Siinä vilahti joku. Tän pitäisi vaihtua niinku vittu jollain tää. Pitäisi niinku säätyä.
Mulla ei ole mitään käsitystä, että miten tää vittu oikeesti menee. Unit 12 on kytketty 12 toi kaapeli. Ei tää jumalauta siirry mihinkä suuntaan. Millä vitulla tää ihan oikeesti toimii? Kyllä sieltä signaalia tulee. Se nähdään nyt jo tässä ihan selkeesti. Ei täällä on muitakaan nappuloita. Tässä loppu nappulat tässä vehkeessä. Kyllä jonkunnäköinen ohje pitäisi nyt saada. Mun mielestä mulla on kaikki kilkkeet nyt tässä. Homman nimihän on se, että nyt vaan ääntä tuohon vasen kanava ja oikea kanava, niin sinne menisi tota stereosoundia. Ja jos mä nyt tätä vähän aikaa tässä... Nyt se vilahti. Toi kyllä vilahtaa tossa. Ei. Kun tää menee jumalauta aina tohon tilaa. Nyt se vilauttaa kohta noin yhden kerran. Toisen kerran. Painetaan enteriä. Painetaan pitkään sitä enteriä. Sitten palataan taas tänne vittu haista vittu tilaa. Ja täältä ei nyt mun mielestä niinku tapahdu mitään. Mikä vittu täällä naksuu? Ei se liiku. Sen pitäisi perkele liikkua. Ja tonne. Liikkuuko se siinä vittu ihan oikeasti? Painetaan nyt tuota nappulaa tuossa niin pitkään, että... Minusta tämä ei nyt sitten kuitenkaan liiku. Voi vittu, kyllä tää on oikeesti. Se ei liiku siitä suuntaan eikä toiseen. Pitääks tässä nyt odottaa hetki? Unit 12. Mikä vittu täällä naksuu? Toi seilaa toi näyttö tuolla ihan... Mitäs jos me sammutetaan tää laite tässä kohtaa? Näin. Laitetaan se uudestaan päälle. Kantoaalto tuli. Katsotaas nyt, kun painetaan plussaa. Ei täällä vittu tapahdu yhtään hevon vittua. Ei. Exitti. Vittu, mitä tästä nyt tapahtuu? Tästä tulee tällainen ihmeellinen vitun juttu näyttö. Mut toi ei kyllä tuolta liiku mihkään. Liikkuuko se sitten niin vähän perkelee, että... Pidetään sitä pohjassa. Ei se liiku. Pidetään pohjassa vähän tätä nappulaa. Ei täällä kyllä mitään tapahdu. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 90 dp mikrovolttia tulee kyllä tavaraa tuolta pihalle, mutta vittu, millä tätä oikeasti ohjelmoidaan?
Onko tämä nyt syytä aloittaa sit ykkösestä? Vittu, onko tämä mahdollisesti suunniteltu silleen, että toi pitäisi olla tuolla ykkösessä. Aloitetaan sieltä. Vittu, aloitetaan sitten ykkösestä. Nyt se on siinä nätisti. Laitetaan sähkö päälle. Tuleeko samaan kohtaan muuten toi vitun tulee? Oliko tässä poverissa muuten joku kellosignaalikin vielä? Ei. Ne on kaikki täällä sisällä. Nätisti. Eikä tää hirveästi lämpenekään. Nyt siellä palaa alarmi. Jostain syystä. Mä en vaan niinku vittu nyt jaksa ymmärtää tätä juttua, että toi nyt kumminkin on tossa. Ei tapahdu vittu mitään. Tossa on oikeesti signaali. Se ei niinku liiku mihinkään. Se meni suoraan tonne. Pidetään sentteriä pohjassa. Täällä ei tapahdu vittu hevon vittua. Mille vitulla tää on tarkoitus vittu virittää? Ei hyvä jumala, tää on kyllä nyt ihan oikeesti. Mitä jos me painetaan kaikkia yhtä aikaa pohjaan? Tää ei nyt oikein ole tämäkään juttu. Millä vitulla tätä oikeesti on tarkoitus säätää? Tässä ei ole mitään muita nappuloita. Tää programmeri on ainoa saatanan nappula. Kyllähän täältä nyt signaalia tulee, joo, mutta mitä jos mä pidän tuota tentteriä pohjassa? Tää on nyt ihan oikeesti, kuulkaas. Mitäs jos me tehdään sellainen juttu, että otetaan kaksi kättä ja te ette nyt valitettavasti näe, mutta mä sammutan virrat, pidetään enteriä pohjassa, kun käynnistetään, kantoaalto tuli. Tähän tuli nyt suoraan unit ykkönen. Ei täällä vittu tapahdu, hevon vittua. Eihän täällä nyt vittu on joku, eihän tää nyt perkele tälleen voi mennä, täällä on joku dippi. Tossa on kyllä jotkut saatanan dippijutut, saatana. Voikos tämä nyt olla näin hankalaa? Tämä tällainen. Alarmi palaa. Eli hälytys. Miksi? Mitä se tekee? Kyllä siinä nätti signaali on, joo. Mitään täällä ei niinku vittu oikeesti mitään järkevää täällä ei tapa. Mikähän toi? Se ei liiku mihinkä suuntaan. Se olla jököttää vittu siinä paikallaan. Siinä vittu olla jököttää, mitään ei tapahdu. Millä helvetillä tää on tarkoitettu toimivaksi? Kattokaa muuten CE-merkki, ei tää nyt niin kauhean vanha vittu on tää laitos. Mutta enter, exit. Laitetaan plussaa.
niin päästää toho. Mä en ymmärrä vittu nyt ihan oikeesti tätä juttua, että miten vitussa tää kuulus mennä. Se löytää nätisti tämän purnukan täältä. Ykkönen se. Ei se muuten saatana, mutta miksi toi alarmikin tuolla vittu palaa? Katsotaas mitä täältä nyt sitten rupeaa. Ei täältäkään löydy mitään. Onks tää nyt oikeesti sitten display-testi saatana? Kyllä se voi olla. Ei jumalauta, tää on ihan oikeesti nyt kuulkaa sellainen juttu, että mitäs me painetaan plussaa ja miinusta yhtä aikaa? Ei mitään. Mitäs me painetaan enteriä ja painetaan plussaa ja miinusta? Ei. Onks näitä vittu erilaisia saatana näitä powereita, osaohjaat? Ei mun mielestä ei oo. Onkohan tässä joku vitun vika? Heitetään se vaikka tonne kakkoseen. Väärinpäinhän tää ei tänne käy. Kun on kunnollista suunnittelua. Ja taas sama juttu sinne jysähti. Ja nyt täällä pitäisi näkyä ykkösessä NC. Niin kuin näette, ja kakkonen pitäisi toimia. Mut vittu, nyt herää kysymys, millä vitulla? Jos mä nyt sammutan tän. Tos kohtaa. Ja laitan sen uudestaan. Niin pääseekö mä nyt pyörittelemään tätä saatana? En. Ei täällä jumalauta. Tää menee aina tänne samaan tilaan. Kyllä se varmaan display-testi toi on, eli se on ihan turha juttu mulle. Mua ei kiinnosta se nyt millään tavalla. Unit 2. Siinä joka tapauksessa on se radiosignaali, ihan selvästi. Plussa ja miinustakin on painanut yhtä aikaa. Pidetään pohjassa niitä saatana. Onko tämä nyt niin sellainen, että pitää pitää pitkään pohjassa? Entäs jos mä painan tuon enteriä tuossa saatana samaan aikaan? Ei mitään. Laitetaan muuten vielä... En mä halunnut tonne. Yhtä aikaa pohjaa ja enterikin yhtä aikaa. Painetaan niitä kaikkia kolmea nyt yhtä aikaa. Vittu, tuleeko tänne näyttöön mitään? Unit kakkosessa se on nyt kiinni. Mä en ole ikinä. Mulla on ollut näitä tällaisia parempia. Nää on oikeasti kehittyneitä laitteita. Mut nyt ikävä kyllä tilanne on se, että... Ikävä kyllä tilanne on nyt se saatana, että mä en tiedä, miten tää helvetti pitäisi virittää. Tot pitäisi tuota taajuutta saada vaihettua. Mutta tässä valitaan unitit. Minkä vitun takia tää ei...
kaikki nappulat toimii niin kuin näette. Eihän tämä nyt mikään 10 sekuntia pohjassa pitää jotain nappulaa. Mitään ei näy näytys. Ei sitten mitään. Kokeillaan painolla. Ei tää kyllä. Täällä ei tapahdu vittu, hevon vittua. Nyt se meni koko näyttö muuten pimeäksi. Ei, nyt se taas niin kuin jotenkin heräsi. Onkohan tässä oikeasti jotain vikaa? Eihän tämä nyt voi vittu olla näin hankala. Tämähän perkele kolmella nappulalla voi olla niin paljon yhdistelmiä, että... Tai voi, mutta siis... Enteri. Tää hitailee tää vehje. Nyt mä muuten tiedän mikä tää naksuu. Se on toi vitun kiintolevy mikä on tuolla kelkaski. Voisikohan täällä olla joku vituilla? Jotain täällä tapahtuu, mutta en mä saa. Kyllä nyt jumalauta. En keksi. Kantoaalto siellä olla jököttää. Nää ei oo etukäteen viriteltävissä olevia juttuja. Nää on ihan saatana ohjelmoitavissa olevia hommeleita. Otetaan virrat pois ja katsotaan. Mulla ei ole mitään käsitystä tästä, mutta nyt on virrat pois. Otetaan toikin tosta. Ei tää nyt väärinpäin täällä voi olla, kun... Tää ei käy toistepäin tänne. Tää ei käy kuin yksien päin. Tää juttu tähän. Laitetaan se vaikka tohon 10 vaihteeksi. Lähteekö tää muuten tästä jotenkin irti? En tiedä. Sitten täällä on tällaiset liittimetkin mukana ja päätevastus. No se ei vaikuta se päätevastus, kun tossa on nyt yksi päätevastus saatana irti, niin sille ei ole mitään tekemistä. Taas se kantoaalto siihen tulla tupsahti. Se on nyt 10. Tää on kytketty 10, sen näkee tästä. Voi vittu, tää on kyllä oikeesti saatana nyt. Pidetään kaikkia nappuloita pohjassa tossa nyt, kun on näytös toi 10. Mitä ei tapahdu? Sammu! Ei vittu, kyllä ihan oikeesti tää alkaa nyt vaikuttaa sellaiselta tää homma, että... Missähän helvetissä ne mun telesten saatana? Kyllä tää nyt on sellainen juttu, että tästä en tuu viisaamaksi enkä hurskaamaksi. Tää pitäisi saada pelaamaan. Mun mielestä tää pitäisi olla ihan oikea ohjelmointilaitekin. Kyllä nyt tarvitsisi saada apua. Ei tuu vittu mitään tästä hommasta, saatana. Nyt syömään makaryllia mä tein tässä
mä tein tässä tota... Täällä sitä herkkua nyt sitten jo laitetaan ykköselle ja... Mulla on tässä tällainen 10 kilon säkki makaryliä, riittää vähäksi aikaa herkkujen herkkua. Mutta tota... Mua vähän härnää nyt, että miten toi menee. Ja sit toinen juttu, että mitä vikoja nois mahdollisesti voi olla. Mä laitoin muuten tällaista helvetin raikasta tänne. Tällaista Nagamoris, tällaista näin. Eiköhän se oo, kuulkaas ihmiset, niin sanotusti ruoka-aika. Mä heitän vielä pari munaa tohon. Niin... Vähän on tällainen velton munan ystävä. Itselläkin nykyään aika velttoon tarvii. Viagrat vittu kehii, jos niinku meinaa jotain tehdä. Ja toisaalta sitä on tehty jo vittu ihan riittävästi tässä tähän ikään mennessä. Ei toimi vittu. Saatanan telestet ja... Ensi kuussa syödäänkin sitten, otetaan tavoitteeksi, että joka päivä syödään makaronia. Tää on terveellistä, tässä on kaikki vitun vitamiinit. Ja näin. Näkyykö tuolla missään? Mulla on telestee meinaa tuolla jonkun verran lisää. Täytyy mennä tonkimaan. Tuolla takana on telestee ihan vitukseen.